Vähän tällä on taustalla on myös, haastateltiin jotain semmoista suomalaista tunnettua kirkollista vaikuttajaa. Ja hän sanoi suurella äänellä, että ei tässä maassa mitään evankelioimista tarvita. Riittää, kun kirkonkellot soi sunnuntain. Ja yhdeltä meidän piispoista kysyttiin, että mitäs mieltä hän on, kun väki vaan vähenee Jumalan palveluksesta. Hän oli vastannut, että minulle riittää, että kirkossa on valot. Ja herää hieman kysymys, missä ollaan, mihin ollaan menossa. Ystäväni on pappina Tampereella ja heillä on monta kirkkoa ja hänet aina sitten määrätään johonkin kirkkoon pitämään Jumalan palvelusta. Ja hän muistaa, että yhdessä kirkossa istuu aina afrikkalainen mies, aina samassa paikassa. Ja niin kuin kerta kerran jälkeen, hänellä oli aina kiire, hän ei koskaan ehtinyt jututtaa sitä afrikkalaista miestä, mutta kerran sitten hänellä oli aikaa, hän meni keskustelemaan. Ja se, mitä hän kuuli, se kosketti mua tosi paljon. Kaveri tulee Afrikasta, ei tunne ketään, hän ajattelee, minä olen kristitty, minä menen kirkkoon. Siellä on siskot ja veljet, siellä minä saan ystäviä. Hän menee kirkkoon ja ihmettelee ensin, että missä kaikki ovat. No, kun hän on afrikkalainen, ei hän mene takapenkkiin, eikä hän mene tyhjään penkkiin. Hän katsoo, että siellä on missä ihmiset, niin hän menee istumaan viereen ja hymyilee. Mitä tekee hyvät suomalaiset kristityt? Pienen hetken kuluttua ne kaikki nousevat ja siirtyvät tyhjään penkkiin istumaan. Hän jää yksin. Mutta tämä afrikkalainen mies sanoi, mutta minä päätin, koska tämä on Jumalan huone. Niin minä tulen tänne joka sunnuntai, vaikka kukaan ei koskaan sano minulle mitään. Ja sitten me kuullaan, kuinka pastori, niin kuin pitääkin, sanoo alttarilta, että me olemme suurta Jumalan perhettä, siskoja ja veljiä. Ja minä olen joskus miettinyt, että jos tämä on perhe, niin tämä pitää panna terapiaan. Tämä ei kyllä ihan terveeltä vaikuta. Minä en tietenkään puhu Pietarsaarista, täällä on kaikki toisin. Mutta tuolla muualla Suomessa on vähän tämmöistä. Tässä seuraavassa laulussa on minun unelmani seurakunnasta. Että seurakunta voisi olla niin kuin majatalo, missä on lämpöä, missä on ihmisiä, missä on ruokaa, missä on valoa. Ei täällä asu sankareita. Hävinneitä on niin monta, kerjäläisiä vain uupuneita, jotka tullessaan tuovat muistojaan riekaleita ihmiselämän. Ei täällä asu uljas kansa, ei ketään löydy tahratonta. Monet unohtivat unelmansa kivikatuihin tämän kaupungin, jossa Juudas pettää ystävän. He etsivät tietä valon maassa kyyneleiden. He saapuvat majatalon särkyneiden. Me tarvitsemme ystävyyttä vailla yhtään vaatimusta. Me pelkäämme niin menneisyyttä, joka varjoineen aina uudelleen uhkaa uskon viedä huomiseen. Me ikävöimme olkapäätä ja ihmiskäden kosketusta. Vaikka olisikin sydän jäätä, lämpörakkauden sulattaa voisen tuoda kevään sielun kylmyyteen. He etsivät tietä valon maassa kyyneleiden, he saapuvat majataloon särkyneiden. On meidän tehtävämme täällä kantaa toinen toisiamme. Halki synkimmän yön pitää päällä toivon kynttilää, ettei kukaan jää yksin harrailemaan pimeyteen. Ei kauneimmassa temppelissä asu meidän Jumalamme, mutta siellähän on aina missä joku rakastaa, pelko katoaa, vettä janoinen saa juodakseen. He etsivät tietä valon
massa kyyneleiden. He saapuvat majataloon särkyneiden. He etsivät tietä valoon. Massa kyyneleiden. He saapuvat majataloon särkyneiden. He saapuvat majataloon särkyneiden.